maitenee. Ja nyt on toi vesipönttö laitettiin äsken. Ja nyt siihen on laitettu tuohon tulipesän päälle tommosia rautoja. Ja niiden päälle ruvetaan sitten laittaa niitä niin sanotusti tulikiviä. Ja niitä, mitkä sitten antaa sitä lämpöä. Sitten se on aina oma hankaluutensa ne löytää semmosia sopivia tasaisia kiviä, mutta kyllä kun niitä aina muutama kokeilee, niin kyllä niitä se pikkuhiljaa sitten menee. No niin, nyt on sitten niinku tämä savusaunan kiukaan ydin olisi tehty. Eli nämä kivet on nyt sitten siinä tulipesän päällä ja ne kestää nyt lämpöä ja sitten tämän päälle ruvetaan kasaan sitten ihan noita normaalia kiviä, mitä tuota nyt on kerätty ja eiköhän tästä hyvä tule. Kiukaan tekeminen aloitettiin noin 10 aikaa ja nyt on kello 20 vaille 1. Me pidetään tässä vaiheessa pieni teknillinen ruokatauko, mutta niin hyvin tämä kiukaan tekeminen on edistynyt. Eli tällä kohtaa nyt on se tulipesä ja siihen on nyt tommosia isompia kiviä laitettu, eli ne varaa sitten sitä lämpöä ja tähän vielä ruvetaan sitten nyt muutama kierros kierretään tota ja sitten ruvetaan pikkuhiljaa laittamaan pienempiä kiviä, niin siinä on sitten ne löylykivet. Kyllä tästä hyvä tulee. Kiukaan edusta siinä on nyt tota, siinä on nyt sepeli ja sitä täytyy saada sitten aina toi sinä nyt kaikkea tuohta ja puunpalasta ja kaikkea tulee, niin se kyllä sitten on kyllä kuuma ja se syttyy kyllä sitten herkästi. Ja toi on nyt sitten suuluu, kun edes, että sieltä, jos sieltä joku paukku lentää, niin se toivon mukaan siihen toppaa. Nyt olisi kiuas valmis. Siinä on nyt varmaan se 10 000 kiveä laitettu. Aikaa meni kahdelta ihmiseltä noin 5 tuntia. 2 tunnissa purkaa, mutta tämä kasaaminen nyt on. Ja yksikään kiuas, mitä on tehty, niin ei ole samanlainen, että jokaisesta tulee vähän niin kuin semmoinen omanlaisensa yksilö. Ja nythän se sitten aika näyttää, minkälainen tämä kiuas on. Valkeet on jo pesässä ja savusaunan sydän ja sielu on valmis. Toivotaan nyt, että tästä saadaan tälle kesälle hyvät löylyt ja Ripet Films kiittää. Toivon mukaan oli mielenkiintoinen video. Jos sitten matkia saa, että joka haluaa tehdä itsellensä savusaunan kiukaan, niin tässä oli nyt vähän, tässä oli nyt yksi tapa tehdä. Tapoja on varmasti ihan monenlaisia, mutta niin me ollaan nyt tämän oman perimätiedon mukaan niin tehty kiuas, mitä meidän isoisät on jo aikaisemmin tehnyt niin samalla tyylillä. Ja katsotaan. Toivotaan, että on hyvät löylyt sitten. Ripet Films pitää kaikki oikeudet kuvamateriaaliin.